No niin, nyt olosi on mukava, majesteetti. Maistuisiko kotitekoinen keitto? Ah, kiitos. Maistuu oudolta. Oi zii, mikä sinun takanasi on? En nähnyt mitään. Ai, joitko keiton jo loppuun? Toivottavasti se tehoaa. Oi, kyllä. Tunnen vaikutuksen jo mahassani. Hei, olen samanvärinen kuin soppani. Tämän aivastuslääkekirjan ohjeiden pitäisi helpottaa tukalaa oloasi. Ensin levitetään lämpövoidetta, joka avaa hengitystien. Tämä ei taida. Sitten pannaan potilaan päähän lämmin pipo. Minä en usko. Sitten, ai, lempeän musiikin soittaminen rentouttaa potilasta. Sehän toimii. Mitä ulkona oikein tapahtuu? Lentävät fotonit! Kaupungista on tullut ihan hullun värinen. Väritön sateenkaarikaupunki! Minäkin olen väritön! Vain sinussa on enää väriä, sateenkaarikuningas. Sinäkin harmaannut. Vielä yksi aivastus ja olet harmaa. Tuiraksi, katsokaa! Sulka toimii! Värit palaavat takaisin! Säkenöivät safiirit! Olo on paljon parempi! Ole terve! Kiitos! Tuire, kukaan ei ole aiemmin päässyt Tipitipivuoren huipulle. Se on valtakunnan jyrkin, lumisin ja kylmin vuori. Onnittelut! Kun ystävä on pulassa, häntä autetaan parhaan mukaan. Kiivetään vaikka korkeimman vuoren huipulle. Jos haluat ristiä vuoren Tuireksi ja Bartlebyksi, niin siitä vain. Achso! Soppaa, Bartleby! Hui! Luulin, että vain vatsuputsinuha muuttaa värejä. Okei, perun sanani. Nuuskeli, nuuskia toive. Hienoa. Liistu, kaikki tarttuu sen liimavanaan. Niinkö? Kun liistu saapui, saimme samana päivänä toisenkin toiveen. Se ei ymmärtänyt minua, joten minun piti puhua sille takaperin. Sen lisäksi se liikkui takaperin. Niin kuin Tuiren kolmas toive. Se on! Miksi se liikkui takaperin? Koska... Koska se on kelaustoive! Sen nimi on Kelaa! Ruusun rubiinit! Muisti toiveen ilman kirjaa! Kerrotaan Tuirelle heti paikalla! Tähän puheluun tarvitaan 2 kuplaa. Poistin! Me tässä! Sinun ei tarvitse pelätä meitä. Sateenkaarikuningas, tarvitsemme apua. Keksittekö, mikä kolmas toive on? Minä en keksinyt, se oli Zii. Pelastajatoive voisi olla aika kova sana juuri nyt. Kolmannen toiveen nimi on Kelaa. Se on kelaustoive, joka auttaa tekemään asiat uusiksi. Kelaa ymmärtää puhetta vain silloin, kun sille puhuu takaperin. Siitä sain ajatuksen, miten saan kaiken palautettua ennalleen. Wow. Jos minä yhdistän Kelan ja poistimen keskenään... Kela saa poistimen menemään taaksepäin. Ja silloin kaikki poistimen hävittävät esineet tulisivat takaisin.
Yhdistätkö kaksi toivetta? Onpa nokkelaa. Tuire, niin ei ole koskaan ennen tehty. Nerokasta. Ei, huikeaa. Ei, uskomatonta. Kiitos. Kerron sitten, miten meni. Onnea matkaan. Keltaaksepäin nyt ota. Menneisyyttä näin rauta. On toisenlainen kilpa tää. Nykyisyys näin taakse jää. Voi löytää kaiken kadonneen. Kelaa ja mieti vaan. Mitä teitkään aikoinaan? Kun käytät päätä ja ajattelet. Kohta tiedät, mitä muista et. Eikä muisto unhoon jää. Taakse astu. Taakse kelaa. Palaa, palaa. Aikaa selaa. Kadonneet. Mut tärkeät. La la la. Askel taakse ja siinä kaikki on. Häntäni! Sinä palasit. En enää koskaan päästä sinua silmistäni. Näen sinut nytkin. Tuire ja Bartleby, kiitos, että toitte poistimen takaisin toivepuuhun ja palautitte toivepidaan ennalleen. Kaikesta muusta puhumattakaan. Olet ihku. Heippa jetit, tässä on ystäväni Zee. Hän auttaa teitä. Heippa, Tuire, en tiennyt, että niitä on noin paljon. Olen esiintynyt vain pienelle joukolle. Hyvin se menee. Vinkki. Yritä pitää tiedejutut vähissä. Mutta osaan puhua vain tiedejuttuja. No, nykyätykö? Snick, voitko nyt näyttää meille tien hyvän yön puulle? Älkää pelätkö, tulin tuomaan teille säihke-energiaa. Siis tulin tuomaan illuminaatiota. Tulin tuomaan teille valoa. Katsokaa. Hetkinen, se on jossakin täällä. Haa! Ei, väärä. Yes. Siitepölyä kuninkaan lempi kukasta. Ja lisäksi astropartikkeleja. Tai siis tähtipölyä. Hyvä tiedemies tietää aina, koska koetulos pitää tarkastaa. Seuraavan tempun nimi on salama pullossa. Ensin otetaan jäisiä sadekuulia. Lisätään pala myrskypilveä. Ripaus negatiivisia elektroneja ja ravistus. Isolle yleisölle on ihan kiva esiintyä. Ihan suotta minä hermoilin. Voila! Salama pullossa. Seuraavan tempun nimi on salama pullossa. Ensin otetaan jäisiä sadekuulia. Lisätään pala myrskypilveä. Ripaus negatiivisia elektroneja ja ravistus. Isolle yleisölle on ihan kiva esiintyä. Ihan suotta minä hermoilin. Voila! Salama pullossa. Kohtavia kristalleja. Sateenkaarikuningas, missä olet?
Hei Tuire, katso! Monta siitä, yksi sii. Monta siitä, yksi sii. Monta Tuirea, yksi Tuire. Monta Tuirea. Mennään sii. No tässä on kunnon rotko. Minulla on täydellinen toive sen ylittämiseen. Chip chap chup, mä valitsen sut. Herätys Ilongi, wow! Toive toteutuu. Ilongi, voitko ottaa meidät rotkon yli? Haija! Yeah! Hyvin tähdätty! Nyt testataan sitä. Se on pompouttava, mutta tuntuu tukevalta. Mennään! Sii, katso! Hei, tuo on Rocky. Hän on jumissa ja tarvitsee apuamme. Yritä kestää, Rocky! Tuire, miten voimme auttaa pikkuystäväämme? Sain idean. Pompitaan sinne ja yritetään saada Rocky tekemään samoin. Pompitaan tuonne päin. Tämä onnistuu. Jatka hyppimistä. Okei, Rocky. Hyppää alas. Anna tulla. Pystyt siihen. Hyvin tehty. Hienosti toimittu, Ilongi. Takaisin pakkaukseen. Se taitaa kiittää meitä. Oh, ei kestä, Rocky. Nähdään taas, kun olemme auttaneet kuningasta. Hei, hohto. Oletko sinä valmis kohta hohtamaan hohtavasti? Oh, älä ujostele. Pidän sinua sylissä, hohto. Mikä ääni tuo oli? Odota, tule takaisin. Hohto, kaikki hyvin. Voit tulla takaisin. Toivepideossa luki, että hohto on toisinaan jänishousu. Tämä taitaa olla sellainen hetki. Taitaa olla. Sii, kuulitko tuon? Hohto, siellähän sinä olet. Ei tarvitse pelätä. Olemme tässä. En ylläty sinuun. Sii, voitko yrittää sauvallasi? Hyppää! Helpottaisiko helliminen oloa? Täydellinen valo. Kiitos, hohto. Kiitos sinulle myös, Rocky. Ilman sinua hohto olisi vieläkin tuossa halkeamassa. Kuningas sanoi Muukusen olevan kuninkaallisessa kasvihuoneessa. Tänne päin! Kasvihuone! Olisiko Muukunen jonkinlainen kasvi? Niitä on varmaan miljoonia. Mistä tunnistamme sen? Onneksi! Joka kasvilla on nimilappu. Selvä! Sitten etsitään muukuskasvi. Okei, muukuskasvi. Muukuskasvi. No, ei se siis tämä ole. Tuire, odota! Ei tuo. Eikä tämäkään. Eikä tämä. Voisiko se olla tuo köynnös? Ei, ei tämäkään. Missä se on? Hei, katsokaa. Onko tuo sateenkaarikuningas? Hän leijuu liian pitkälle. Se Muukunen on löydettävä äkkiä. Olemme etsineet kaikkialta. Jäljellä ei ole enää mitään, paitsi tämä valtava kukkaruukku. Se sen täytyy olla. Tuire, näytä valoa. Tämä on muukuskasvi. Muukusen hedelmä hehkuu hennosti ja hyräilee pehmeästi, helpottaen nukahtamista. No, missä hedelmät ovat? Tuolla ylhäällä. No nyt ymmärrän, miksi sain toivepuuta pomppikseen. Ole hyvä. Pitelisitkö hohtoa? On kolmannen toiveen aika. Chip chap chup, mä valitsen sut. Herätys pomppis. Toive toteudu. Okei pomppis, pompitaan. Pomppis. Valmiina ja
Pomppu, pomppu, pomppu! Hyvä, Pomppis, hyvä! Ylemmäs, Tuire, ylemmäs! En ihan ylety! Kuinka saamme hedelmän? Sain ajatuksen! Bartleby, tarvitsen kattinatti-apua! Arvaan, mitä mielessäsi on! Yritetään vielä, Pomppis! Paikoillasi, valmiina! Okei, Bartleby, ninjat keiin! Hei! Olena kissa! Hyvää työtä, Bartleby! Olen ylpeä itsestäni. Kiitos avusta, Pomppis! Pomppis! Kiitos myös, Hohto. Tsup, tsip, tsup, toiveet reppuun hop! Okei, viedään muukunen kuninkaalle. Tule, Kumulo! Muukune! Tuossa noin! Tästä tulee hankalaa. Jos minä alan leijua unissani kuninkaan kosketuksesta, teidän pitää pelastaa sateenkaarivaltakunta. Häh, ei paineita! Sateenkaarikuningas! Tässä on Muukunen! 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 Kuningas ei leiju enää unissaan! Muukunen kai purki loitsun! Katsokaa! Se tepsii! Kaikki unissa leijujat leijuvat takaisin sänkyyn. Onnistuimme! Uhuu! Yeah! Onnistuimme! Kyytiin vaan! No niin, Syvis. Mereen vaan! Tähyilkää, näkyisikö Griseldaa? Hänen välkkyvän pyrstönsä pitäisi näkyä aika selvästi. Oh, tuolla! Tuon kiven takana! Tuonne päin, Syvis. Bam, bam! Ei tuo ole hän, vaan kalaparvi. Kaloilla on ihan samanlainen pyrstö kuin Griseldalla. Hän ei varmasti tykkää hyvää. Hei, miten löydämme Griseldan, jos kaikilla on välkkyvä pyrstö? Älä huoli, Fruki. Griselda on jossain täällä. Löydämme hänet. Mutta miten? Paljon vaikeampaa kuin jälkien seuraaminen. Niinpä. Jalanjälkiä ei synny, jos ei ole jalkoja. Griselda ei ehkä jätä jälkiä, mutta jättinapsia jättää. Hyvä huomio, Tuire. Mites minä sanoin? Tuire löytää Griseldan hetkessä. No niin, Syvis. Seuraa noita jälkiä. Sinä onnistuit, Shim Shim. Hyvää työtä. Takaisin reppuun. Shim Shim. Napsian pitää vielä tehdä taikansa. Minulla on taas jalat! Kiitos, Napsia. Tiesin, että onnistuisit. Hienoa, että olet taas oma itsesi. Ihanaa olla taas ystävieni kanssa. Voidaanko nyt jatkaa ystävyyspäivän juhlimista rannalla? Meri tekee levottomaksi. Hetki vain, Napsia. Tämä on sinulle. Olet ansainnut sen, minun ystäväni. Mitä ihmettä? Lentävät fotonit! Tuo pallo on suunnattoman suuri! Heisi! Tuire, mitä ihmettä? En saanut poistettua pallon magneettienergiaa! Ihan kuin koko valtakunta olisi kiinni pallossa. Myös te! Toivepuu! Hohtava fuksia! Pallon magneettivoima on niin suuri, että se imee toivepuun energian itsensä! Se tietäisi katastrofia koko kuningaskunnalle! Zii, tiedän mikä tämän aiheutti! Sinun magneettisauvasi!
Ei voi olla! Sauva ei toimi! Siinä ei ole lainkaan latausta! Siitä tulikin mieleeni. Muistatko, kun sanoit, etten saa käyttää magneettisauvaasi? Minä tavallaan käytin sitä. Ja se tavallaan täytti minut energialla. Sen jälkeen kaikki tavarat ovat tavallaan tarttuneet minuun. Kylläpä helpotti. Ihan oikeasti. Ei! Pysy loitolla tai sinäkin tartut palloon! Magneettisauvani, mitä me nyt tehdään? Minulla on yhä kolmas toive. Zizu! Miten saisin sen avulla tilanteen korjattua? Minun pitää miettiä hetki. Me palaamme pian. Magneettienergia pitää Bartleby-pallon kasassa. Sain ajatuksen. Zizu voi siirtää Bartleby-pallon energian takaisin magneettisauvaan. Sitten Bartleby-pallo hajoaa ja olemme vapaita. Nerokas idea, Tuire. Olet taianomainen otus. Olen aina ollut sitä mieltä. Okei, Zizu. Ryhdytään hommiin. Tip tap tube, mä valitsen sut. Herätys, Zizu. Toive toteuduu. Hei, Zizu. Oletko valmis latautumaan? Hienoa. Lataa nyt itseesi kaikki Bartleby-pallon magneettienergia. Hyvin menee, Zizu! Palautetaan magneettienergiaa oikealle paikalleen. Valmiina, Zizu? Nyt! Se taisi onnistua! Ole hyvä. Sori, että lainasin sauvaa. Kiiltävät houkuttimet eivät tepsineet. En keksi enää mitään. Seis! Jos et ole huomannut, ikikuurasi jäädyttää kaiken maassamme ja kaikki ystävämmekin. Maham? Mutta me halua olla jäässä. Mo! Hile, tämä on toivepuumme. Tiedän, ette tarkoita pahaa, mutta jos tulet lähemmäs, puu saattaa kärsiä. Voisitko estää jotenkin kuuroasi leviämästä? Se ei saa kuuroa pysähtymään. Sitten toiveet pitää siirtää korkeammalle runkoon. Siellä on lämpimämpää. Voi ei. Äkkiä, anna käsi. Vauhtia, Tuire. Taisimme myöhästyä. Ikikuura on jo tavoittanut toivepuun. Ystävämme ovat jääpaloja. Ei hätää. Pieni sininen toivemme voi auttaa. Tip tap tup, mä valitsen sut! Sininen toive! Toive toteudu! No niin, sininen toive. Alahan tehdä taikojasi. La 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 la! Siinäkö se? Eikö rajattomien mahdollisuuksien toive osa kuin la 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 lallataa? Mutta eikö se tuokin toivoa ja varmuutta, että kaikki järjestyy? Oi, kihelmöivää ja tosi... Lämmintä. Siitä vaan, kokeile! Toiveita taas yhdessä lausutaan. Vuosi mennyt on, aika toivoa taas on. Toivomme, et kaikki onnistuu. Toteutukoon talvi toides juu. Yhdessä taas saa toiveet lausua. Toivo lämpöä, hyvää yhteishenkeä. Toisista, kun huolehdimme juu. Silloin talvi toive toteutuu. Jee! Yeah, Tuire! Sinä pelastit toivepuun! Sininen toive pelasti sen, Pee.
mutta pitää vielä lähettää Hile kotiin. Hile! Ei hätää, Hile. Olemme iloisia, että halusit leikkiä kanssamme, mutta jääkuningatar tarvitsee sinua ja sinäkin taidat ikävöidä häntä, vai mitä? Aha. Mutta jospa tulisimme katsomaan sinua joskus. Heippa! Kuule, vaikka kaikki jäätyi ja juhla oli mennä pilalle, tulee silti ikävä tuota pikkukaveria. Onnistui, Tuire. Toivepuu ja sateenkaarimaa pelastuivat. Hurraa! Hyvä! No niin, nyt olosi on mukava, majesteetti. Maistuisiko kotitekoinen keitto? Ah, kiitos. Maistuu oudolta. Oi zii, mikä sinun takanasi on? En nähnyt mitään. Ai, joitko keiton jo loppuun? Toivottavasti se tehoaa. Oi, kyllä. Tunnen vaikutuksen jo mahassani. Hei, olen samanvärinen kuin soppani. Tämän aivastuslääkekirjan ohjeiden pitäisi helpottaa tukalaa oloasi. Ensin levitetään lämpövoidetta, joka avaa hengitystien. Tämä ei taida. Sitten pannaan potilaan päähän lämmin pipo. Minä en usko. Sitten, ai, lempeän musiikin soittaminen rentouttaa potilasta. Sehän toimii. Machu Picchu! Mitä ulkona oikein tapahtuu? Lentävät fotonit! Kaupungista on tullut ihan hullun värinen! Väritön sateenkaarikaupunki! Minäkin olen väritön! Vain sinussa on enää väriä, sateenkaarikuningas! Sinäkin harmaannut! Vielä yksi aivastus ja olet harmaa! Tuire, sii, katsokaa! Sulka toimii! Värit palaavat takaisin! Säkenöivät hyvät safiirit! Olo on paljon parempi! Ole terve! Kiitos! Tuire, kukaan ei ole aiemmin päässyt Tipi-Tipi-vuoren huipulle. Se on valtakunnan jyrkin, lumisin ja kylmin vuori. Onnittelut! Kun ystävä on pulassa, häntä autetaan parhaan mukaan. Kiivetään vaikka korkeimman vuoren huipulle! Jos haluat ristiä vuoren Tuireksi ja Bartlebyksi, niin siitä vain! Achso! Soppaa, Bartleby! Hui! Haa! Luulin, että vain vatsuputsinuha muuttaa värejä. Okei, perun sanani. Nuuskeli! Nuuski ja Toive! Hienoa! Liistu! Kaikki tarttuu sen liimavanaan! Niinkö? Kun Liistu saapui, saimme samana päivänä toisenkin toiveen. Se ei ymmärtänyt minua, joten minun piti puhua sille takaperin. Sen lisäksi se liikkui takaperin. Niin kuin Tuiren kolmas toive. Se on! Miksi se liikkui takaperin? Koska... Koska se on kelaustoive! Sen nimi on Kelaa! Ruusun rubiinit! Muisti toiveen ilman kirjaa! Kerrotaan Tuirelle heti paikalla! Tähän puheluun tarvitaan 2 kuplaa. Poistin! Me tässä. Sinun ei tarvitse pelätä meitä. Sateenkaari
kuningas. Tarvitsemme apua. Keksittekö, mikä kolmas toive on? Minä en keksinyt, se oli sii. Pelastajatoive voisi olla aika kova sana juuri nyt. Kolmannen toiveen nimi on Kela. Se on kelaustoive, joka auttaa tekemään asiat uusiksi. Kela ymmärtää puhetta vain silloin, kun sille puhuu takaperin. Siitä sain ajatuksen, miten saan kaiken palautettua ennalleen. Wow! Jos minä yhdistän Kelan ja poistimen keskenään, Kela saa poistimen menemään taaksepäin. Ja silloin kaikki poistimen hävittävät esineet tulisivat takaisin. Yhdistätkö kaksi toivetta? Onpa nokkelaa. Tuire, niin ei ole koskaan ennen tehty. Nerokasta, ei, huikeaa, ei, uskomatonta. Kiitos. Kerron sitten, miten meni. Onnea matkaan! Keltaaksepäin nyt ota. Menneisyyttä näin rautaa. On toisenlainen kilpa tää. Nykyisyys näin taakse jää. Voi löytää kaiken kadonneen. Kelaa ja mieti vaan. Mitä teitkään aikoinaan? Kun käytät päätä ja ajattelet. Kohta tiedät, mitä muista et. Eikä muisto unhoon jää. Taakse astu. Taakse kelaa. Palaa, palaa. Aikaa selaa. Kadonneet, mut tärkeät. La la la, la la la. Askel taakse ja siinä kaikki on. Häntäni, sinä palasit. En enää koskaan päästä sinua silmistäni. Näen sinut nytkin. Tuire ja Bartleby, kiitos, että toitte poistimen takaisin toivepuuhun ja palautitte toivepidaan ennalleen. Kaikesta muusta puhumattakaan. Olet ihku. Heippa jetit, tässä on ystäväni Zee. Hän auttaa teitä. Heippa, Tuire, en tiennyt, että niitä on noin paljon. Olen esiintynyt vain pienelle joukolle. Hyvin se menee. Vinkki. Yritä pitää tiedejutut vähissä. Mutta osaan puhua vain tiedejuttuja. No, nykyätykö? Snick, voitko nyt näyttää meille tien hyvän yön puulle? Älkää pelätkö, tulin tuomaan teille säihke-energiaa. Siis tulin tuomaan illuminaatiota. Tulin tuomaan teille valoa. Katsokaa. Hetkinen, se on jossakin täällä. Haa! Ei, väärä. Yes. Siitepölyä kuninkaan lempi kukasta. Ja lisäksi astropartikkeleja. Tai siis tähtipölyä. Hyvä tiedemies tietää aina, koska koetulos pitää tarkastaa. Seuraavan tempun nimi on salama pullossa. Ensin otetaan jäisiä sadekuulia. Lisätään pala myrskypilveä. Ripaus negatiivisia elektroneja ja ravistus. Isolle yleisölle on ihan kiva esiintyä. Ihan suotta minä hermoilin. Voila! Salama pullossa. Seuraavan tempun nimi on salama pullossa. Ensin otetaan jäisiä sadekuulia. Lisätään pala myrskypilveä.
Ripaus negatiivisia elektroneja ja ravistus. Isolle yleisölle on ihan kiva esiintyä. Ihan suotta minä hermoilin. Voila! Salama pullossa. Wow. Kiehtovaa! Hohtavia kristalleja! Sateenkaarikuningas, missä olet? Hei Tuire, katso! Monta siitä, yksi sii. Monta siitä, yksi sii. Monta Tuirea, yksi Tuire. Monta Tuirea. Mennään sii. No tässä on kunnon rotko. Minulla on täydellinen toive sen ylittämiseen. Chip, chap, chup. Mä valitsen sut. Herätys, Ilongi. Toive toteuduu. Ilongi, voitko ottaa meidät rotkon yli? Haja! Yeah! Hyvin tähdätty. Nyt testataan sitä. Se on pompouttava, mutta tuntuu tukevalta. Mennään! Sii, katso! Hei, tuo on Rocky. Hän on jumissa ja tarvitsee apuamme. Yritä kestää, Rocky! Tuire, miten voimme auttaa pikkuystäväämme? Sain idean. Pompitaan sinne ja yritetään saada Rocky tekemään samoin. Pompitaan tuonne päin. Tämä onnistuu. Jatka hyppimistä. Okei, Rocky. Hyppää alas. Anna tulla. Pystyt siihen. Hyvin tehty. Hienosti toimittu, Ilongi. Takaisin pakkaukseen. Se taitaa kiittää meitä. Oh, ei kestä, Rocky. Nähdään taas, kun olemme auttaneet kuningasta. Hei, Hohto. Oletko sinä valmis kohta hohtamaan hohtavasti? Oh, älä ujostele. Pidän sinua sylissä, Hohto. Mikä ääni tuo oli? Odota, tule takaisin. Hohto, kaikki hyvin. Voit tulla takaisin. Toivepideossa luki, että Hohto on toisinaan jänishousu. Tämä taitaa olla sellainen hetki. Taitaa olla. Sii, kuulitko tuon? Hohto, siellähän sinä olet. Ei tarvitse pelätä. Olemme tässä. En ylläty sinuun. Sii, voitko yrittää sauvallasi? Hyppää! Helpottaisiko helliminen oloa? Täydellinen valo. Kiitos, Hohto. Kiitos sinulle myös, Rocky. Ilman sinua, Hohto, olisi vieläkin tuossa halkeamassa. Kuningas sanoi Muukusen olevan kuninkaallisessa kasvihuoneessa. Tänne päin! Kasvihuone! Olisiko Muukunen jonkinlainen kasvi? Niitä on varmaan miljoonia. Mistä tunnistamme sen? Onneksi! Joka kasvilla on nimilappu. Selvä! Sitten etsitään muukuskasvi. Okei, muukuskasvi. Muukuskasvi. No, ei se siis tämä ole. Tuire, odota! Ei tuo. Eikä tämäkään. Eikä tämä. Voisiko se olla tuo köynnös? Ei, ei tämäkään. Missä se on? Hei, katsokaa. Onko tuo sateenkaarikuningas? Hän leijuu liian pitkälle. Se Muukunen on löydettävä äkkiä. Olemme etsineet kaikkialta. Jäljellä ei ole enää mitään, paitsi tämä valtava kukkaruukku. Se sen täytyy olla. Tuire, näytä valoa. Tämä on muukuskasvi.
Muukusen hedelmä hehkuu hennosti ja hyräilee pehmeästi, helpottaen nukahtamista. No, missä hedelmät ovat? Tuolla ylhäällä. No nyt ymmärrän, miksi sain toivepuuta pomppikseen. Ole hyvä, pitelisitkö hohtoa? On kolmannen toiveen aika. Tip tap tup, mä valitsen sut. Herätys, pomppis. Toive toteudu. Okei, pomppis, pompitaan. Pomppis! Valmiina ja pomppu, pomppu, pomppu! Hyvä, pomppis, hyvä! Ylemmäs, Tuire, ylemmäs! En ihan ylety! Kuinka saamme hedelmän? Sain ajatuksen! Bartleby, tarvitsen kattinatti-apua! Arvaan, mitä mielessäsi on! Yritetään vielä, pomppis! Paikoillasi, valmiina! Okei, Bartleby, ninjat keiin! Hei! Olenhan kissa! Hyvää työtä, Bartleby! Olen ylpeä itsestäni. Kiitos avusta, pomppis! Pomppis! Kiitos myös, hohto. Tsup, tsip, tsup, toiveet reppuun hop! Okei, viedään Muukunen kuninkaalle. Tule, Kumulou! Muukunen! Tuossa noin! Tästä tulee hankalaa. Jos minä alan leijua unissani kuninkaan kosketuksesta, teidän pitää pelastaa sateenkaarivaltakunta. Häh, ei paineita! Sateenkaari kuningas! Tässä on Muukunen! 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 Kuningas ei leiju enää unissaan! Muukunen kai purki loitsun! Katsokaa! Se tepsii! Kaikki unissa leijujat leijuvat takaisin sänkyyn. Onnistuimme! Woohoo!